Ai että on nyt. Omalla täällä saa aamukahvia rauhassa hölppiä. Pitkään maisemat tonnekin. Ai että. Sun naapuri. Mä voisin tulla sinne teille, eikä se olisikin hyvä idea. No ei. Mä oon täällä rauhassa, niin sä niinku tuut 6 aamulla tänne. Tää on just hyvä aika tulla tänne. 6 aamulla, meillä on koko päivä aika. Joo, no... Joo. No se leppäkerttu ei nyt mua hirveästi kiinnosta, mutta oikeesti mikä logiikka? Miksi sä nyt tuut tänne? Ei minä tiedä, kun meillä on hyviä naapureita, niin ajattelin ottaa vähän morjestaa. Joo, meillä ollaan naapureita, mutta 6 aamulla. Ja Vielä jotain musiikkia pistettä. joo, Joo, meepäs sä nyt. me vielä täysille se. Joo, hei, oikeesti mun rauha nyt. Meepäs sä nyt siitä kuule pois. Nyt senkin nykynuori menee nyt siitä hyttiin senkin nyt. Joo, ihme jätkä.